Äitienpäiväkorttiaskartelu. Leikkaa kartongista haluamasi kokoinen korttipohja. Piirrä korttipohjaan sydän joko vapaalla kädellä tai vaikka piparimuottia apuna käyttäen. Tee korttipohjaan reikiä sydämen keskelle, pehmeä alustaa vasten. Pyydä aikuista avuksesi. Seuraavaksi ota neulaa ja lankaa. Muista tehdä solmu langan päähän tai teippaa se kartonkiin kiinni, ettei lanka karkaa ommellessasi. Ompele kortin takapuolelta etupuolelle ensimmäinen pisto, jotta solmu jää kortin takapuolelle. Ompele sitten taas etupuolelta takapuolelle ja niin edelleen, kunnes olet saanut sydämen täyteen kannista ommeltasi. Voit ommella myös samasta reiästä useamman kerran, jotta saat haluamasi lopputuloksen. Teippaa tai pujottele lanka kortin takapuolelle langan lopussa. Voit korostaa sydäntä halutessasi esimerkiksi piirtämällä siihen vahvemmat reunat tussilla tai värikynällä. Koristele kortti piirtämällä ja liimaamalla esimerkiksi paperisilppua, tarroja tai muuta saatavilla olevia koristeita. Muista lopuksi kirjoittaa kiva viesti kortin saajalle ja muista laittaa oma nimesi, jotta kortin saaja tietää, kuka häntä on ilahduttanut. Hyvää äitienpäivää!